tämä toukokuun loppuhan merkittävä muutosta aika Helsinki-Vantaalla bussiliikenteen osalta. Bussilaiturit muutti noin 100 metriä tänne Scandic Hotellin eteen. Lähtevät ja saapuvat bussit löytyy jatkossa täältä. Nyt mä kävelen tätä ajoramppia pitkin kohti terminaali 2 edustaa. Ja tää on tosi merkittävä muutos, jossa saavut esimerkiksi taksilla Helsinki-Vantaalle. Kaikki henkilöautoliikenne ohjataan jatkossa tonne alakertaan saapuvien tasolle. Matka alkaa siis jatkossa sieltä. Saatiin SSP:ltä Markus Sakko tähän vieraaksi James Deliin. Terve Markus. Terve terve ja tervetuloa Helsingin ja koko Suomen ensimmäiseen James Deliin. Kiitoksia. Tähän näyttää varsin maistuvalta taas jälleen kerran. Mitä James Deli tarjoaa? No se tarjoaa lentokenttämatkustajille nopeata ruokaa, mutta harkitusti valituista raaka-aineista, tuoretta ja paikan päällä valmistettua. Aivan, eli raaka-aineisiin siis kiinnitetään erityistä huomioon. Kyllä on näin, että ihan tarkoin on valittu ja kaikki liha, kananmunatuotteet täällä niin free rangeina. No ruuat näyttää pöydässä herkulliselta, mutta vitriinissä niin esillepano on selkeästi myös panostettu. Kyllä ja tuoreus on kaiken takuu tässä pisteessä ja henkilökunta pitää siitä huolen koko päivän ajan. No meillä on tässä näyttää olevan pizzaa, sitten on salaattia ja tiramisuukin löytyy, eli varsin maistuvasti, ettei tarvitse nälkäisenä lähteä reissuun. Joo, kyllä. Voi, jos haluaa nauttia vähän kevyemmin, niin valikoida salaattia, mutta että jos haluaa vähän ruokaisempaa tuotetta, niin lämmintä pizzaa. Mutta sitten siinä voidaan jälkkäriksi maistaa sitten tiramisuun pienen espresson kanssa siinä. Niin. Käydäänkö me muita puhetta syömään? Joo, maistetaan ihmeessä. No niin, nyt on Jamesista kiva tulla tähän viereen Moomin-kahvilaan. Mikä Moomin-kahvila on ylipäätään? Moomin-kauppa on tuttu, mutta Moomin-kahvilan rooli? No, Moomin-kahvila on suunniteltu tosi lapsiystävälliseksi ja perheläheiseksi paikaksi, että ehkä pienempään nälkään. Millaisia annoksia Moomin-kahvilasta löytyy sitten lapsiperheelle? Löytyy ihan lasagneja, kahvilaleipiä, tuoretta salaattia, päivän keittoa, mutta sitten ehkä tämä on semmoinen herkuttelijan paratiisi, että löytyy Moomin-mamman pannukakkuu ja pikkumyyn jäätelöannosta sitten. Joo, huomasinkin, että nimenomaan herkutteluannokset tuli aika näyttäviä. No joo, ja tästä on hyvä jatkaa Jamesin jälkeen, että vetänyt kevyen salaatin, niin tulet vetää herkkupirtelän sitten naamaa ennen lentoa, niin jaksaa lentomatkaa. Juuri näin. Selkeästi varmasti lasten suosikki, sitä ei käy kiistäminen, mutta varmaan aasialaiset kiinnittää myös huomioon, koska Moomi on heille tuttu. Joo, kyllä. Tässä lähiaikoina on tullut nähty paljon kuvien ottoa tässä ennen kuin lähtee Aasian lentoja porteilta, niin joo. Herättänyt kyllä huomiot paljon. Kyllä, kyllä. Kiva näköinen paikka. Joo, kyllä. Tällä päivämäärällä 15. toukokuuta vuonna 1969 avattiin Helsingin ja New Yorkin välillä reittiyhteys. Tänään 50-vuotista taivalta julistetaan Helsinki-Vantaa upealla aukiolla, missä juhlallisuudet näyttääkin olevan aika hyvässä vauhdissa jo. Mennään katsoa, että miltä juhlallisuudet näyttää, hypätään mukaan juhlahumoon. Nämä on hienoja hetkiä Helsinki-Vantaan laajennusohjelmassa. Nimittäin tästä tuonne taaksepäin on nyt tavattu uusi länsisiipi ensimmäisen puoliskon osalta. Nyt kun tultiin tänne Helsinki-Vantaan uuteen länsisiipeen, on oiva hetki puhua myös lentoliikenteen reittikehityksestä. Meillä on tässä vieressä Aimo Rantanen Finavian reittikehityksestä. Terve Aimo. Terve, terve. Kerrotko sä, että mitä Finavian reittikehitys konkreettisesti tekee?
Me tehdään aika moinen setti erilaisia toimenpiteitä sen eteen, että saadaan avattua uusia yhteyksiä sekä sitten pidettyä nämä nykyiset yhteydet täällä. Mutta yleensä se alkaa siitä, että tavataan jossain reittikehityskonferenssissa tai messuilla lentoyhtiöiden edustajia ja luodaan pohja sille tulevaisuuden yhteistyölle. Siitä sitten lähdetään rakentamaan luottamusta ja syventämään sitä asiakassuhdetta siten, että me luodaan sellaista tietoa ja informaatiota lentoyhtiön päätöksentekoon, joka sitten on heille joko mahdotonta hankkia tai vaikea hankkia, mutta että se tuo lisäarvoa heidän päätöksentekoon, he pystyvät tekemään paremmin informoituja päätöksiä uusien reittien avaamiseen. Eli siinä, että tuossa aloittaa uusi lentoyhtiö ja tulee konkreettisesti tuohon, niin siinä on aika paljon työtunteja takana jo Finavian puolelta siinä vaiheessa. Kyllä siinä on aina useampi tapaaminen taustalla, voi olla monen vuoden neuvottelut jopa. Ja eikä se työ siihenkään lopu, kun saadaan se suotuisa reitinavauspäätös. Sen jälkeen me jatketaan yhteistyötä ja tiivistä yhteydenpitoa sen suhteen, että me pystytään tarjoamaan heille tietoa edelleen, joka auttaa heitä pitämään sen reitin kannattavana ja jotta sitä voi sitten vielä edelleen kehittää, mahdollisesti jopa lisätä kapasiteettia sitten muutaman vuoden jälkeen. No, reittiavauksia on taas tapahtunut uusiin kohteisiin. Mitä konkreettisesti tänä vuonna on tapahtunut ja mitä tapahtuu tästä eteenpäin? Joo, kyllä viime vuonna painettiin kovaa duunia ja sen lopputuloksena on sitten saatu muutama reittiavaus tässä. Ensimmäinen oli tuossa jo muutama kuukausi takaperin Kiinan Jinanista. Tibet Airlines avasi suoran yhteyden Helsinkiin. Nyt sitten seuraavana tulee Air Serbian suora Belgradin yhteys ja sitten kolmantena juhannuksen jälkeen tulee Junior Airlinesin päivittäinen suoralento Shanghaista Helsinkiin. Aivan. Yhteydet siis Helsinki-Vantaalta maailmalle sen kun kasvaa. Näin se menee. Hieno kuulla.